on niin kauan, kun mä viimeksi tein tällaista videoa, missä mä kerron niinku mun kuulumisia. Koska kesällä kaikki videot, mitä mä tein, oli vaan silleen, että mitä mä tein eri ihmisten kanssa. Mut nyt tässä tulee tällainen niinku, mitä mulle kuuluu. And I am here for it. Mut joo, nyt on kesä ohi, syksy on alkanut ja mä taas aktivoidun täällä somessa vähän enemmän. Teidän iloksi tietenkin ja joidenkin vihaksi. Olettaisin. Mut joo, mä ajattelin, että mä teen nyt tällaisen, koska tässä on kumminkin tapahtunut aika paljon mun elämässä niinku ton kesän niinku aikana ja sen jälkeen ja varsinkin tässä syksyllä. Niin mä ajattelin, että mä teen tällaisen videon, jossa mä silleen kerron vähän kuulumisia. Mut siis kesästä niin se meni tosi nopeasti. Mä en saanut töitä kesällä, et sitten just oli aikaa matkustella ja reissata. Ja tota, me tehtiin aika paljon kaikenlaista. Mut tosiaan nyt on syksy ja tota niin lähti käyntiin niin kuin aika lailla näin. Että siis mulla oli kesä aika silleen väliä, et ei ollut kauheasti mitään niin kuin erityistä ohjelmaa ja tolleen. Mutta sitä kyllä kompensoi täysillä tää syksy. Koska siis, my goodness, mä oon ollut nytten syksyllä vastuututorina. Mä oon ite niinku kansainvälinen tutori, elikkä mun fuksit on niinku vaihto-oppilaita, mut sitten on mukana myös muussa tutortoiminnassa, ja se on kyllä vienyt niinku tosi ison osan ajasta. Mutta siis en valita yhtään, se on ollut, siis mä oon tavannut niin monta uutta tyyppiä. Ei vitsi, tästä tulee kyllä sellainen white girl video. Mut joo, mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä oon päässyt tapaamaan näitä uusia ihmisiä ja tota, ja mut oikeesti on. Se on ollut ihan sikakivaa, meillä on hyvä porukka. Ja itse asiassa jos kiinnostaa toi tutorijuttu enemmän, niin ensinnäkin mä suosittelen, että jos sä oot yliopistossa ja haluat hakea tutoriksi, niin hae. Ja me tehtiin tän mun tutorparin Neijan kanssa itse asiassa tällainen video, joka on siis, tää video on siis sellainen, että meidän piti lähettää se Helsingin yliopistolle, koska ne halusi tietää, että miten meillä on mennyt noi tutorijutut. Niin sen voi katsoa tosta. Tosiaan mä oon ite lähdössä ehdolle meidän edustajistovaaleissa. Ja tota niin, se on hyvin jännittävää ainakin mulle, koska nää on ensimmäiset vaalit muistaakseni, missä mä oon ite ikinä ollut ehdokkaana, niin tota, se on ihan hauskaa. Me ollaan itse asiassa menossa just ottaa noita kampanjakuvia ensi viikolla Krisun kanssa. Krisu on se, jonka kanssa mä menin silloin kesällä rantabaarin kuvaksi. Krisu on tosi hyvä valokuvaaja. Jos tarvitte ikinä mitään valokuva-apua, niin ottakaa yhteyttä Krisuun. Mut joo, mä ajattelin, että mä teen siitä niin kuin edustajistovaalijutusta ihan erillisen videon, koska se on kumminkin niin oma juttunsa ja siinä on aika paljon asiaa ja sit mä haluaisin niinku käydä läpi just sellaisia asioita, mitä mä ajan ja mitkä on mulle tärkeitä ja mitä mä haluaisin vaikuttaa niinku Helsingin yliopiston sisällä. Sit mä oon kirjoittamassa Hetan kanssa yhtä kansikuvajuttua tohon tutkaimeen tällä hetkellä ja sit mä itse asiassa aloitin työt elokuun lopussa. Mä sain Gigantista töitä. Ja tota niin, mä oon nyt siellä ollut niin kun, tosiaan elokuun lopusta lähtien. Se on ollut aika intensiivistä, koska siinä on ollut sellainen harkkaperiodi. Sit pitäisi vielä sovittaa siihen opinnot ja sit nää tutorijutut. Niin on ollut kyllä tosi kiireistä, sen takia mä oon ollut tosi epäaktiivinen myös kaikissa someissa ja tolleen. Ja sit tietenkin mä oon ollut tuolla Think Companylla rahastonhoitajana tän koko ajan. Niin tota, se on kyllä, mutta se on ihan kivaa. Se on tosi kivaa, meillä on hyvä porukka siellä hallituksessa, niin sitä on aina hauska tehdä. Mä koitan koko ajan miettiä, että onko tässä vielä jotain, mitä mä en ole niin kuin maininnut. No Hiiva on raskaana nykyään. Jos muistatte Hiivan, hän esiintyy näillä videoilla muun muassa. Hän on raskaana tosiaan 14 kuukautta. Se on ihan lääketieteellinen ihme, kukaan ei tiedä, että miksi lapsi ei vielä niin kuin... Mutta se on uutta. Ei kai tässä. Miro on Lontoossa. Miro oli täällä niin kuin... maaliskuusta asti muistaakseni joo, niin kuin koko kesän ja lähti elokuun lopussa. Se oli tosi kivaa, mutta nyt se on siellä Lontoossa opiskelemassa lakia. Kiitos kun katsoit, en vie enempää aikaa. Nessi. Mulla on vaan yksi katsoja. Ja tota niin, äiti. Ja muista katsoa jotain videoita, jos kiinnostaa. Ja tosiaan siitä edustajistovaaliutusta mä teen vielä erikseen videota vähän myöhemmin, koska se on hyvin kiinnostavaa. Kiitos kun katsoit ja mä en muuten tiedä miksi mä aina teen tälleen. Mä oon huomannut, että aina kun mä editoin mun videoita, niin mä huomaan, että aina tolleen. Aina kun mä aloitan lauseen, niin jotenkin, onks tää joku juttu, että se pitää aina tälleen niinku... jotenkin tälleen. Onks tää vähän niinku sellainen, tiedätte kun on niitä TV-kuvauksissa, kun on aina niitä tällaisia. Itseasiassa mullahan pieni hetki. Siis mä just muistin, että mullahan on tällainen itsellänikin. Mun ei enää ikinä tarvitse taputtaa käsiäni yhteen, koska mulla on tämä.
Mutta joo, kiitos kun katsoit ja palataan taas aika pian seuraavan videon merkeissä. Kiitos!